Paljon vanhusten hoidon ja arvostuksen nykytilasta. Molemmat on todettu puutteellisiksi ja sillä jopa varoitellaan meitä ikääntymästä. Käytän sanaa ikääntyminen, koska emmehän me vanhoja ole. Me olemme juuri siinä iässä, kun itse tunnemme olevamme, sanoi Hilda Kattelu. Ensimmäinen runo on äitini kirjoittama joskus 77. Anteeksi. Tätä trötöä vai tätä? Voi kun on vaikeet, ei ennen ollut näin vaikeet. No, aloitanko mä nyt? Kanssanne. Luulenpa, että monet, jotka tästä tilaisuudesta kuulevat jälkikäteen, saattavat olla pikkusen kateellisia meille, jotka olemme saaneet tapattoman hienosta ja elegantista musiikista, muusta esiintyvästä taiteesta täällä nauttia hyvin lämminhenkisellä ja ihmisen mittaisella, mukavalla tavalla. Hyvin lämmin kiitos teille kaikille, jotka olette meillä voittineet aivan uskomattoman, sympaattisen, mukavan kevään hengen. Siinä kyllä sanotaan, on vanha enkä lähteä, sais enää kulkemaan. Vaan minkäs teet kun kerät, saa luonnon heräämään.
kiiltääkin kuin nenää karva-aivastuksen jälkeen. Hän on hyvin suosittu esiintyjä ja yli huomenna tulee hänen edellisestä esiintymisestä kuluneeksi 2 päivää. Vapaat ja pian vapaat. Pidä säkin leppinä lomman päällä sit vaan. Akku on pukikassa kenkissään kuin lupaus lämpimästä kesästä. Kevyt kuin keväinen tuulenhenkäys ja juhlista nimi päivään se julistaakseen. Vappu ei voi valitettavasti lämpin tavoin jaetella yhteystietoja julkisesti, koska hänellä on jo vappuheilla varattu Janna hevosen nahatte. Kimpi suosi mustaa ja valkoista. Musta vaate antaa kantajastaan hoikemman vaikutelman ja valkoinen taas siveyden sympä. Heti riisutti. Hän aktiivisesti riisumaan on ihan täytyy varoitella. Kiitoksia. Miskin arvonkin hän sai havan reunalta ja tyttäviltä säteiltä. Asuun sopivat punaiset kengät ovat aitoa tekonahkaa ja niitä saa uudesta kaupungista. Alisen kadun kenkäkauppa. Koe hetke vielä. Vai pöydät tulee.